Se on Lordi ja tänään pelataan Clash Royale. Tää on ihan moni varmaan tietää sen pelin ja meillä on muutama arvo, kun tänään voitaisiin avata ja verran. Vaikka 2 live-peliä. Ja jos on näistä arkoista. Ihan jees, koska mä haluan päivittää tottumusta. Se on aika huono. Samaa huonoa täältä. Se mulla olisi tämmönen. Täältä voi tullakin jotain. Ei näköjään. Eiku tuossa tuli. Mä en toi palvelua niin käytäntö. Tässä on tää mun dekki, mitä mä käytän tällä hetkellä, eli tää on ihan hyvä juu. No kyllä täällä häviöitäkin tulee, mutta eikö mennä taistelemaan. Ylis, mä ajattelin, että vois tehdä tästä tämmösen sarjan, missä on niinkö tavoitteena on päästä tonne legendariin ja sitten seuraavaksi sitä. Jos tää on teidän mielestä ihan huonoa, niin mä tätä. Tosta ihan hyvin yllätys. Tombstone on kyllä yllättävän hyvä kortti. Mun nyt ei käytä sitä, mutta ei saa melkein minkä vaan pysäytetty. Jos haluaa. Vähän sinne jäi yksi skeleton. Ei pääse tornilaista. Ja Elite Barbaret käyttää mion puolustuksen hyökkäyksen. Paitsi tuossa alussa mä tykkään hyökkäyksen. Muuten puolustaa. Ja sitten täältä saa tämmöistä niin. Käynnissä tekistä toiminut ihan hyvin. Ai. Se sais. Miten mä se tuokas. Okei, mä laittaa vaikka Sparki. Se ei tiedä mikä se Sparki on. Se on erittäin pitää tulla nopeasti. Mä paljastan nyt nuo arvot. Melkein missä se on. Sieltä Hawkrideri kolme. S3 kruunu. Se oli siinä. Tää on vielä toinen peli. Sitten mulla on tämmönen niin sanottu parempi chest. Tiedäkään.
tiedetään ainakin, että silloin toi Minion Horde, eli täytyy agrovitseistä siihen. Magic. Toista tarkoitus saada tohon eteen. Ais, nyt mä käyn mukaan semmoisesti. Joo. Tästä on vähän nyt vaikea tulla takaisin. Joo, ja tosiaan mä en tiedä, että miltä se kuulostaa. Ei tää video, mutta mä oon hiukan kipeä. Mut niin, ja sit se, että toi näitä ääniä välttämättä tossa kuulosti aluksi vähän huonoa. Kattoo nyt jos tää toimii. Eikö se tuu se? No se olikin nopea peli. No ei ehkä tässä vielä. Jos mennään yksi peli ja sit avataan se super-chesti, mikä mulla on säästetty. Tai säästetty. Okei, sulla veli varmaan. Näin. Ei oo todellista. Sai silti jo. Ohohoho! Mahtaa ärsyttää tätä tyyppiä. Kiusataan sitä hiukan. Mä voisin myös tän matsin jälkeen näyttää vähän, et millaisia kortteja on. No. Nopeasti. Se on se hetki, kun sä pistät hetkeksi käden pois. Ja sit se hyökkää, sä huomaat. Toi Minion Horde. Ei tullutkaan. Tästä oli sit voittosyky. Noin. No, mä näytän teet. Oi, kajantsesti. No, semmosen varmasti voisinkin. Katso jos. Miten paljon sä näin paljon? Okei. Katso sitten seuraavassa videossa, ellei tästä juttuu jo aikaisemmin. Tää oli mun pakka. Jos täällä ei oikein suju, niin yleensä mä vaihan tähän. Mulla on yksi legendaarikortti. Tätä mä käydään pääsääntöisesti. Sitten täällä on, tää on ihan uusi kortti.
moni... Siinä oli se turnaus. Moni saikin sen siitä. Tässä on se ainoa legendari. Arena 9 mä en oo vielä käynyt, niin mä en oo saanut. Ja mä en oo oikeesti sanonut muuta kuin se yhden legendari. Sit jotkut vitosarenalaisia, niin, jotka level 6, niin niillä on vaikka kuinka paljon. Joo, nyt avattais se arku. Noin. On 2 vitsiä. 3 baby cake. 4 priisiä. 10 clothes peliä. Hohoho. No tää oli ihan jees. Jos ois varmaan sitten ensi videoon, mutta no mä kokeillaan näitä. Tää on vaan tämmönen pelleily niin sanotusti. Mä voin tehdä myös kaikki tekkihaastat tommosenkin. Juu. Se olisi sitten näkemiin.